humppaa pomppa, humppati pomppati, humppaa pomppa, humppati pomppati. Hei joka TV:n tyypit. Tässä on Kari Kanala, kirkkoherra ja kyllä, mä Jumala usko, mutta jalkapallon kuningas, joten otetaan alkulämmöt brittifutiskirjan kautta. Saku-Pekka Sundelin on tehnyt erittäin hyvän kirjan. Hän käy siinä läpi muun muassa, olisiko Lionel Messi pärjännyt sateisena tiistaina Stokeissa? Miksi Margaret Thatcher vihasi jalkapalloa? Mistä kaikesta voimme syyttää Aulis Virtasta? Mikä saa lähtemään vierasmatkalle, vaikka nöyrytys on taattu? Saku oli useamman vuoden toimittajana ja kirjoitti kirjeen vaihtajana Englannista fudisjuttuja ja tässä on tavattoman hieno ja syväluotava kuvio, jossa jollain tavalla brittiläisen huumorin kulmalla kerrotaan olennainen, minkä takia me rakastetaan jalkapalloa erityisesti brittifutista. Paul, it's only a game. Don't say that! Please! That is the worst, most stupid thing anyone could say. But it quite clearly isn't. Tää on maailman selitys, joka peilaa yhteiskuntaa suhteessa jalkapalloon ja päinvastoin. No, yhteiskuntaa peilaa Kari Hotakaisen klassikko. Tämä on mun lempparikirja suomalaisista kirjoittajista. Ja klassikko kertoo, miten käy, kun itsensä paljastamisesta ja tirkistelytarpeen tyydyttämisestä tulee tärkeimpiä ihmisoikeuksia. Ja samalla se on avoin ja suorasukainen autoromaani, jossa suomalainen mies pako edessä rääkkää italialaista autoa ja päätyy poliisin rysään. Kun mä luin tämän eka kerran, niin mä tajusin, että mua vedettiin höplästä. Se oli mahtava tunne. Ja kun kirjailija pystyy tehdä semmoisen tempun, niin avot. Laatuhauskaa Hotakaista ennen kuin hänestä tuli kaiken kansan tuntema Hotakainen. No, kaikki kansa tietää Tiitiäisen satupuun. Tänään on juuri aika muurahaisen lentää kuuhun ja tehdä siellä semmoinen taika, että namusia sataa suuhun. Tätä mä luen pojalle. Se rupeaa vähän kyllästymään, mutta mä ajattelin, että iltarukous ja tämä on niitä juttuja, mitä mä haluan välittää. Mä haluan välittää dadaistisen kerronnan ja mielettömän rytmin, joka kuuluu hänen poikiensa musiikissa parhaina päivinä. Eppunormaalien syrjien äiti. Ihan mahtava teos. Humppa ja pomppa, humppati pomppati, humppa ja pomppa, humppati pomppati. Kaksi velikultaa laukkaavat laaksossa hiekkaa ja multaa. Tämä on ollut esimerkiksi Hortto Kaalo. On säveltynyt näitä juttuja. Makea kirja. Klassikko. Ja Mai Karman kauniit kuvat. Maija Karma on tehnyt tosi makeat matskuu siihen. Bulgakovin Saatana saapuu Moskova. Ihan törkeen hyvä kirja. Tässä on kolmitasoinen kerronta, jossa totta kai Jeesus seikkailee, mutta ehkä päätyyppi siinä on kuitenkin Pilatus siellä. No, sitten on tämä mestari, joka vähän sekoo ja on siellä sitten hullujen huoneella. Ja siinä on aika paljon maagista kerrontaa mukana, koska Saatana saapuu Moskovaan. Ja Saatana on vähän niin kuin vanhantestamentin Jumala, vähän niin kuin mustanamio. Kova koville, hyvä hyville. Tämä on suoraan niin kuin teatterimatskua. Tämä on siihen maailmaan kirjoitettu ja kertoo siitä, miten ahneus, ylpeys ja kateus on ne kuolemansynnit, jotka kiertää kehää. Maailman kolmanneksi paras kirja mun mielestä. Toiseksi paras on Olemisen siitämätön keveys, mutta sitä mä en löytänyt jostain syystä kirjahyllystä. Olen todennäköisesti lainannut sen, joten palauttakaa, kuka on sen ottanut. Tässä on paras. Lumentaju, Peter Höök. Ihan törkeen hienoa kerrontaa. Mieletön päähenkilö tää Smilla. Kuten sanotaan, olin ensimmäistä lauseesta lähtien valmis syömään lunta Smillan kädestä, hiippailemaan heikoilla jäillä, kääntämään selkäni viholliselle, kirjoitti aikanaan Kimmo Lilja Turun Sanomiin tästä. Mä oon täsmälleen samaa mieltä. Ihan törkeen hyvä kirja. Tämä kertoo jotenkin siitä ajatuksesta, kuinka pienin on suurin. Ja se, mitä on tullut luvattua pienimmälle, niin siitä kannattaa vastuu. Poika, ketä oikeastaan kukaan ei kaipaa, tipahtaa katolta, kuolee. Smilla haluaa selvittää, mistä on kyse, koska sillä grönlantilaispojalla on lumentaju. Se ei noin vaan puto. Lukekaa, viihtykää, vaikka näitä kirjoja. Peter Höök, Lumentaju, Mihail Bulgakov, Saatana saapuu Moskovaan, Kirsi Kunnas, Tiitiäisen satupuu, Kari Hotakainen klassikko, Saku-Pekka Sundelin, brittifutis, englantilaisen jalkapallon tarina. The end of story. Moi.